Tämä talo on Kontion valmistama arkkitehdin suunnittelema yksilöllinen hirsitalo ja rakennettu tässä viimeisen 1,5 vuoden aikana, että toukokuussa tänä vuonna muutettiin tänne ja 174 plus yläkerran parvi, joka on 34. Edeltävässä talossa oli poistoilmalämpöpumppu. Energiankulutuksessa oli hirveä ero ja talvella moninkertainen kulutus nähden sitten kesäaikaa etenkin. Että haluttiin sitä tasaisuutta sitten tänne, että energiankulutuksessa, niin siihen sitten perustui tämä maalämpö täällä. No, mä pyysin tarjouksia paikallisilta maalämmön toimittajilta ja tarjousten perusteella sitten tämä lämpönurmin ja jäspin pumpulla oleva tarjous oli käytännössä niin kuin alusta saakka jo toteutettu niin, että siinä oli kaikki tarvittava ja se oli kyllä sit, niin kuin tarjouksenakin sit paras jo hinnaltaan. Siihen se perustuu. Joo, eli se on Jäspi Jämä Star RST8, jos sen ihan väärin muista. Eli ja sit siinä on bufferivaraja vielä kyljessä. Eli siinä on kiinteänä toi lämmin vesivaraja ja maalämpöä ottaa se bufferivaraja, että se varaa sinne lämmintä vettä ja jakaa sitä tonne lattialämmitykseen sitten. Että kaivo on, oliko se nyt 180 metriä syvää, että se on tossa keskellä pihalla. Se on hiljainen ja lämmintä vettä piisaa ja se mitä on seurannut energiankulutusta, niin on hyvin tasainen ollut käytännössä koko asumisen. No ei se oikein edellytä hirveästi, että se on hienosti automatisoitu. Että vähän mä nyt, kun me on muutettu, niin mä oon noita käyriä, kun se tavallaan lämmitys pelaa niiden käyrien mukaan, niin tsekannut, että ne on oikealla tasolla, mutta eipä se nyt juuri muuta. Se on hyvin automaattinen järjestelmä, mikä on tietty kiva.